No joo. Ralli ja lätkä intohimona. Kyllä sitä on ihmisillä kaiken näköisiä himoja. Tällä videolla ajetaan Pasin kanssa vähän rallia Kontiolahdella. Vaihdettiin uusi puolapaketti pösöön, niin kyllä vähän rokkaa. Ei ole ikinä kehrännyt noin hyvin tuo auto. Joo, lähdetään hakemaan Milla kyytiin ja lähdetään Kontiolahteen kohti. Sakua lainaten. No joo! Kontiolahtia kohti matka aloitettu. Pikkusen oli tuossa aamupäivällä semmosia juttuja, että vähän näytti siltä, että saattaa jäädä jopa koko reissu väliin. Mulla tuo natakoira on kahtena eilisenä yönä saanut epileptisiä kohtauksia, joita se nyt on saanut vuosien varrella sillä lailla, että suunnilleen kerran vuodessa. Niin pitkä se tuli kahtena yönä peräkkäin, niin tässä piti ruveta vähän sitten ottaa eläinlääkäriin sun muualle yhteyttä. Ja 11 aikaan pääsin tuohon Oulaisten eläinlääkärille, niin kävi sieltä sitten lääkkeet hakemassa Natalle ja toivotaan, että se ei tuo epilepsia sitten pääse pahemmaksi. Vanha koira raukka, niin sillä nuo vaivat tietenkin sitten iän myötä paheni. Tänään töissä kuuntelin radioa, niin haastattelivat jotain nuorta tyttöä, joka harrasti lumilautailua, niin kysyivät, että minkälainen laji tämä lumilautailu on, niin tyttö sanoi, että tämä on ihan hyvä laji. Katsotaan, veti nuri. Ei mennyt nuri. Menikö nuri? Okei, ollaan näyttää siinä kartturi. Olisi muuten samaa jättää tähän, mutta kun Mika saa muuten paremman paikan, niin ajetaan me ensimmäisenä tuonne lähemmäksi mökkiä, niin Mika saa jättää tuohon kauemmin. Tilanne päällä. Päivää. Ääni kuuluu, vaan kettä ei näe. Juu ei. Me ollaan niin hyvin naamia. Ei tällä näköjään. Täällä... Kyllä täällä oli pihavalo, kun me tultiin, mutta ei enää näkee. Se on palan. Tuota noin niin, tuosta voi kyllä tulla lumeet tuosta katoa. Ei tässä ne ei pakkasilla. Mulla ei oo hirveesti petivaatteita, tai noita liinavaatteita mukana. Mulla ei oo yksi lakana ja makkuupussi. Ei hoksettu meillä nyt tässä löytyy. Niin, yksi lakana ja makkuupussi, vaikka nämä ei ollut tarkoitus ihan alun perin lähteä mukaan. Ei tajunnut pestä niitä valmiiksi. Kilpailijatiedotteessa lukee, että tunti ennen omaa lähtöaikaa saa mennä kisapaikalle, mutta materiaalin jako alkaa kello 8 ja ykkönen lähtee 11, niin ei oikein täsmää kaikki tuossa hommassa. Meillä on aika paljon viime tippaan muuttu hommat, kun tuossa eilen illalla pääsähti tuonne joku PDF, että on huoltoalue tuossa Enossa, eli tässä mökin vieressä. Niin. Mikalla ja Terolla, kun ei ole huoltomiestä, niin se jääpi se huoltoauto teillä sinne lähtöpaikalle ja kunhan ei kisa-autoja lähtöpaikalle. Niin. Milla on sitten meillä tuolla Enossa huollossa. Toisaalta onhan sillä Millalla aikaa, että sehän voisi niinku tehdä sillä lailla, että se ajaa ensin tähän porteriin tähän ja sitten juoksee sinne kisakeskukseen ja hakee tuota meijaa. 25 kilsaa. Eihän se ole mikkekö, hyvä ilma ja kaikki. Joo. Hieno näköistä. Kato haloo ilmiö. Täällä oli viime vuoden toimivasta tyylistä poikettu. Ennen on jätetty aina kärry tuonne ja purettu siellä ja sitten ajettu tänne autojen kanssa. Nyt pitää mahtua kärryn kanssa johon. Niin
purkamaan. Ja sitten kun on purettu, niin pitäisi päästä kärryn kanssa vielä takaisinkin, vaan tuo on kyllä niin ahastuu tie, että saapi nähdä. Mihinhän tässä nyt ajaa? Ei täällä ole mitään opastusta. No ku en minä voi ihan, kuhaa johonkin kohtaan jättää. Niin kun tämä mennöi tukkoon, tämä reitti tästä. Ajettiin äsken kärryparkkia, oltiin puottamassa auto, niin ei saa. Mutta posin kautta. Aurinko paistaa. Niin mihin jouvutte? Siinä on erillinen tekniikka- ja turvallisuustarkastus, ainakin tekniikkatarkastus tuota meidän luokan autoilla. Uh-huh. Saapa nähdä, päästäänkö ajamaan ollen. Ne vissiin tarkistaa lukot ja nämä näin. Joo. Jos on keskuslukitus autossa, niin tuota... siis tastauspöydästä lukko, niin sittenhän se on hyly. Mihin se sakuja? Se jäi jotakin. Ei enää maalla. Ei enää maalla. Niin. En minä tiedä. No ei, nämä on lisää ainoastaan. Mihin se lähtee? Me piti mennä lämmittelemään. Kohta lähettää. Pisti auton lämmin. Katohan tätä lämminverikköä. Ei oo takkia. Ei, kyllä on kesäkelit niin tarvi. En pidä minään 12 pakkasta. Lähettää kokeilemaan. Toinen sanoi, että joo, ei muuta kuin kovaa ajoa, ja toinen on, että ei saa mennä. Neljä, kolme, kaksi, yksi, mene! Ja tuolta oikealle ylös. Ja heti perään vasenta. On tämmönen pitempi. Ja heti oikealle vähän sen. Ja heti vesen vaseen. Ja se näkyykin maali ennakko. Ja maalihan voi olla vaikka mutkassa. Lähtee oikealle. Maalissa nyt. Tässä oli se lyhyt jarrutus. Ei tuohon ihan 200 varmaan kukkaan ajat tuohon, vaikka onkin lyhyt jarrutus. Mutta ei. Ihan... Minusta meni ihan ok. Kyllä.
ja oikeata lähtöä. Ja siitä oikeata. Ja vasenta täältä. Ja vasenta lähtö. Ja vasenta. Ja vähän oikeata ja suoraan mennä. Siinä oli jo pikkusen liippu. Joo, vähän. Oikeata lähtö. Tässä oli lyhyt jarrutusmatka. Se oli ihan ok. Tuo perä oli kyllä tosi liukas, en tiedä miksi. Joo, ja siitä sitten oikein. Vai oliko vaan vähän liikaa yritystä? Saattaa olla. Saattaa olla sekin, että kun Piipolassa mentiin aika paljon nätimmin kuin nytten. Niin voi olla siitäkin. Meni täällä huollossakin vähän sensit uusiksi, kun olivat laittaneet tämän huoltopaikan pois sieltä hyvältä stadion alueelta, niin ollaan nyt täällä jonkun baarin pihalla. Piti tänne ajaa. Ei saanutkaan istua päivää yhdessä kohti, niin ei sitä siinä ruveta sitten ihan käsitöitä kutomaan sun muuta, jos pitää ajella ympäri kyliä. Mutta vähän vaihtelua. Pojat oli eka petkä ajanut ihan hyvin. Neljän sijaan ovat. Nyt odotellaan, että pääsisivät ajamaan kakkospätkän ja tulisivat sitten tässä käymään. Ja sitten olisi vielä kaksi pätkää. Saas nähdä. Toivotaan parasta. Ja vasenta. Pian on tiellä. Pidetään. No niin, ja oikeata lähtee. Oikeata. Ja vasenta lähtee nykyiltä. Ja oikeata. Lisää oikeata. Ja vasenta mennään. Vasenta kääntyy lisää. Ihan huima paikka. Täällä on kolmio. Joo, vasenta lähtö. Ja oikeata lähtö. Ja täältä kans oikeata. Ja vasenta. Ei. Ei oo muuten nostaja. Meni keppikin. Noni. Joo. Siinähän oli se kolmio. Ei oo väkkä. Nyt on kaikki varautunut. Neljä, kolme, kaksi, yksi, mene! Oho, sehän nyykähti vähän. No niin, teki. Ja heti perään on vaan suuri alamäistä. No ja tuolta alamäistä lähtee oikealle. Ja kolmio vasemmalla ja tie lähtee vasemmalla. Siinä on auto. Ja vasenta kiertää. Ja kolmi on vasemmalla, auto oikealle ja vasemmalle tästä. Ja oikealle.
Siellä on Saku. Ota vauhtia alas. Ja vasemman. Kierrä ulkokautta, kierrä ulkokautta. Onko ne käynyt nuri? Ei oo. Ja tuolta vasemmalle. Se teki sen. Se teki sen. Ja vasenta. Eikä ollut ketään tietenkään tuossa, että olisi saanut auton tien. Ei. Ja nyppyjä sieltä allalta oikealle. Ja kolmio. Ja vasemmalle kiertää. Siinä on meidän luokkalainen kanssa. Ja oikealle. Ja heti vasen perä. Ja heti oikea. Ja vasenta. Ja taas on kolme ja ota nyt vauhti, se on ulkokurvissa. Oikealle lähtee. Ja vasenta siitä. Jatkaa kiinni vasemman edelle. Sitten oikea. Ja maali ennakko. Tässä oli ne syheen. Joo. Vasemmalle. Ja maali on siinä vasemmalle. Maalissa nyt. Ei näkynyt ketään. Ei. 30.2 mä sain vasta tänne näin. Vissiin on renkaat, kato sen verran isommat, että se. Joo. Vaikka ne suttaakin, toivottavasti suttaa välillä. 31.60 näyttää kepsi. Hiki meinas mennä silmiin välillä. Et yhtä eppä. Mutta lämmin tuli ainakin mulla. Miten sä tarkennet? Ihan hyvin. Suuta vaan kuivaa. No, joo. Tää ruveta juompottelemaan. Nytkö? Niin. Nyt kävi näin. Elikkä tuosta menee meidän jälki. Ja ensin kopsahti tähän penkkaan näin. Ja se rupesi jo nousemaan. Mutta sitten imasi hanki ja hanki kun imasee, niin se imasee. Tuossa niinku tien reunalta on puonut, niin sitten on menty niinku... Joo. Sitten mentiin kylyki eillä. Sitten se on mennyt niinku tänne näin kokonaan. Mähän on menty tuosta noin penkan päältä ja sitten töppäsi tuonne ja ekana kävi kyllä mielessä, että nyt mennään nuriin, vaan ei mennyt. Vähän niinku pysähtynyt melko kamerun. On tuota auto vaikuttaisi aika ehjältä tuossa äkkiseltä. Lunta. Niin. Että olisiko siellä Kainuun kuutamokeikkolla mitään lämmintä tallia, missä sulatella auto. Sponsoreilta anella armoa, että auttakaa. Täh? Elää sinne me. Pojat oli aika syvällä. No niin, näkyy kuvaa tuleva. Mut oli siinä kahtojiakin, että jospa ne saisin sieltä niinku... Niin, en mä tiedä. Pois. Just siinä kohti kyllä ei ollut, mutta siitä 100 metriä eteenpäin. Eteenpäin, niin siellä oli katsoja. Mutta kun ne kuvaa laittanut, siinä oli joka kuinka paljon porukkaa siinä. Ai joo. Katoitko mulla porukka on tullut ajokengäkin no, kyllä, niin tosissaan. Ei kun se onkin haalari, joka porukka. Väistäkää meitä, kun ollaan katolla. En ollut kumminkaan katolla. Ne. Ei se vissiin kaukana ollut. Ei, aika hyvin se oli siinä. Silloin sopiva. Enpä tajunnut ottaa sitä vissupulloa sitä tuohon autoon. Mm. No on tuota vielä onneksi puolet jäljellä tuota. Oli aika pitkät odotukset tuolla. Ensin ykköselle hetken aikaa ja sitten kakkoselle tosi kauan odotettiin. Joo. Ja siellä vissiin vieläkin oottavat, ainakin 10 minuuttia nuitten porukka oli oottanut nyt. Joo, me oltiin varmaan puoli tuntia ainakin. Aika sitten se lähti vetämään ihan. Oli kyllä mielenkiintoinen pätkä. Se kakkonen. Niin, 31,5 kilsaa. Se on aika pitkä. Joo, ja tosi erilaista. Joo, te olette tareenut täällä. Oh, hyvä, kun siinä on meidän baari tossa. Mitä pitää tässä ollessa? Hello. Miten se teillä sujuu? Siinä kai se ajeltiin menemään. Mä loppuun se nyt suunnilleen. Oli vielä tuossa kakkosella vähän tilanteita. Vähän oli tilanteita.
oltiin me yhdessä jo vähän niin melkein pekkas. Ja poikittain oltiin aika monessakin kohtaa. Herrona oli käynyt kahdesti kulman. Teillä vielä tarratkin on paikalla, mutta ei ole vielä niin pahasti mennyt. Että... Joo, vaan oli se aika pitkä tuo kakkospätkä. No, nyt on vähän helpompaa sitten loppu. Toivon mukaan. Rupesi lämmöt nousemaan, niin piti pysähtyä. Jonkun matkaa on vielä mökille. Tuolla on kyllä pelottavan näköisiä härkiä. Säikähi ihan kun kahtoin. 5, 4, 3, 2, 1, mene. Ei sammuttu. Ei sammuttu, eikä autokaan. Vähän keventää. Tää on oikea. Siinä olisi voinut mennä ulos. Kyllä. Aika lähellä käytiin, kun siinä ei ollut enää penkkaa, koska joku oli mennyt ulos. Joku oli vienyt sitä vähän vasemmalta. Niin. Niitä vasemmalta. Siinäkin maali ennakko. Lähtee vasemmalle ilmeisesti tiukasti tiettiä. Eikä lähde. Maalissa. Olipa mukava pätkä tuokin. Oli semmoista jouhevaa tietä ja sai vähän niinku ajaa kovaakin, mutta eihän me kovaa ajettu. Ei. 119. No niin, ei mihinkään. Vähän liikaa seisoo nyt ehkä jarrulla tuossa sitten on noihin mutkiin, mutta tuota... No, ehkä parempi kuitenkin. Ei. Niin päin mitä se, että ei se jarruta ollenkaan. Kyllä. Tässä on pitkä matka stopiin. Tässä on pitkä. Ei lue ainakaan tän lyhyys. Joo. Mitä? Semmonen reissu. Se oli ihan hieno reissu. Meillä oli siirtymän varrella onneksi mökki, niin tuota, päästiin suoraan mökiin. Mennikö ralliautoja? Jep, tämmöstä se on ralli välillä. No, pieni vaurio. Ralli on ihan jees. Tosi kyllä. Kun radiossa haastattelivat sitä tyttöä, joka lumilautalli, että kerropa minkälainen laji tää lumilautalli on. Tää on ihan hyvä laji. No, tääkin on hyvä laji. Tää on ihan hyvä laji, tääkin ralli. 210. Ilmoittautuminen, 180 majoitus vai mitä se oli, 30 kiliivet, 200 bensat, 500 keissi. 2, 1, mene. Ja oikealle lähtee kartta. Tuota nyvyn jälkeen, oikealle varmaankin. Sitten on mehtä ees. Siellä on mehtä ees. Oikealle. Oikealle näyttäisi lähtee. Mennään samma. Oi, oi. Hienosti meni, hieno. Ois mä halunnut yleisöä. No niin, per... Tämä oli sen nyt. Tullehan täällä aika tiukkakin. Tulle. Noniin, taas kiitos. Päästiin maaliin, taas kiitos. Pääs. 124,6. Joo. No oli sinä sitä vauhtiakin, Sakikko. Oli sinä jossain. Oliko se tuossa maalissa just? Ei ollut, se oli paljon aikaisemmin. Ai joo. No oli siellä sitten joku pitkä soro, Jossaki. Semmosta. Sitten pizza hakkuu ja saunoma. Joo, mä pistän ensin kellot ajat. Pistä. Ylös. Älä nyt tielle perruuta.
eksyttiin aika mahtavasti tuossa, kun tiekirjan merkinnät oli ihan päin heille. Tai ei ne tavallaan no, niin, me katsottiin vähän, että... Oli aika huono. Ei näkyy. Näkyykö kello? Mitenkö meni ralli? Ykkösekkohan meni tosi hyvin. Meidän tasoon nähden. Tai minun tasoon nähden. Minähän se ajoin. Yksi liippi oli ykkösellä. Kakkosella oli vissiin muutama liippi siinä alussa. Pienehköjä, mutta... Sitten tuossa kun tietokoneelta kahtoi ulos ajoa, niin en tiedä. Näyttää, että niin pienestä lähtee kyllä niin kuin hankkeen, että hyppäsin vaan uraan viereen. Ja sittenpä se kun hankkeen osuu, niin siihen ei tarvitse kuin hipaista tuommoisen lumihankkeen, niin se haukkaa koko auton sinne. Harmi kun ei ollut väkkää. Kunnolla, niin ei saatu pois, mutta kiitokset vaan kaikille kahdelle autokunnalle, mitä siinä oli nostamassa, mutta ei saatu ylös. Kiitokset sitten kahtojille, mitkä tuli purkuauton jälkeen ja tempasi auton tielle. Siinäpä se ralli oli lyhykäisyydessä 1,5 pätkää. Hyvä, kun tuossa menee siirtymään tuossa. Just nytkin kuuluu, joku pemari meni tuolla, niin hauska, kun ralliautoja menee pihalle ja me vaan ollaan täällä kakkospätkän jälkeen istuskelemassa ja juomassa limskaa. Pistetään tuossa apokasta limppari. Sauna tuli ja sulla on makkara tulee muuten hyytynyt. Käypä. Makkaraa tulee pistää meidän kokki tuohon, niin pikkusen rallimakkaraa saadaan paisteltu. Joo, ei mitään. Katsotaan tuolta vähän. Katsotaan MM-rallista, että miten olisi pitänyt ajaa. Kallehi veti kyllä penkkaa, mutta... Ja katsotakaa tuo elettä, että olette vähän liikkaamalla. Niin. Miten pojilla meni? The race was good, but eikö se pitänyt ralli Englannilla vettä? Meijäpä englanniksi, niin saadaan kansainvälisille kahteville näin asioille. We did everything that we could. Mitä miet puhuu? Ulva jäämää, se on aivan niin kalantien takaa. Ei siis, joo. Maaliin päästiin. Ykköstavoite täytetty. Tai alusta, kun yksi peti tuonne sekkaan. Maaliin päästiin, ykköstavoite täytetty. Kympisakki ei päästy. Oltiin 11. En kyllä tiedä paljonko, mutta katsotaanko sä, Tero, paljonko me jäätiin? Aika paljon. Aika paljon. Okei. Tyytyväisiä pitää olla silloin, että ei oltu viimeisiä nyt kuitenkaan ihan ajamalla. Että Me oltiin viimeisiä. Te olitte viimeisiä. Me oltiin muuten meidän luokan viimeisiä, kun keskeytettiin eka. Eikä oltu. Eette. Te olitte toiseksi viimeisiä. Mitä ihmettä? Sieltä keskeytettiin ensimmäisenä. Ykkösenäkin keskeytti joku. Joo, nyt me ruvetaan kahtamaan MM-ralli. Tai periaatteessa tarvitsee asua alun takana. Portaat heikkoon. Miten on turha käy? Tämä ainoa vaan nyt se, että tuostakin loppuu koko ajan bensa, että pitäisi lähteä vissiin tankille välillä, jos me ei enää ruveta virtaan lommolla. Mutta se ei ole meidän ongelma tässä. Ei lähde tuo meidän huoltoauto käyntiin. Pössöä kokeiltiin, että olisi kaapeleilla laitettu, niin ei lähtenyt. Sitten laitettiin pössöä käyntiin, kokeiltiin, niin ei lähtenyt. Pösö käynti ei inahtanutkaan. En mä löyvä tuota. Sitten kun Mikaalla on tuommoinen tietokoneauto, niin... Hei, nyt on vastaus. Ei oo tietoa, että millä saadaan virtaa
annettua tuommoisella sähköautolla. En antaisi apuvirtaa hevillä ja ohjakirjakin tämä taitaa kieltää. Noniin. No niin, mä oon käydä kysymässä tuota naapurista, kun tuolla on auto. Ei, kun meillä on varavirtaa lähellä lattautumassa. Tässä niitä kokkelattua pasoissahan ensinkään. No voi, tänä kokkele sitäkin. Se helpommin pasoilla. Aika pieni booster. Ei, ne isoja. Eihän tosta pieni. Mutta tuo on käynnistetty. Täällä on. Siinähän se tuli. Otettiin Mikan pösö kärryltä ja pistettiin suoraan vaan yksillä kaapeleilla tuosta, niin sitten kun tämä meidän kameranainen hyppäsikin rattiin ja väänti avaimesta, niin ei mitään ongelmaa, kun lähti vaan käyntiin. Ois pitänyt ihan ekana vaan Milla laittaa tuonne ratti, niin olisi lähtenyt suoraan. Mika kävi tankkaamassa auto ja nyt se pitää tuo vielä pakata. Nyt se meni vielä kaksi. Täällä on pösöjen kokoontumissa joku 3206 pössöä mennöön peräkannan. Ei oo kaikki kuitenkaan kotiin mennyt. Eilen illalla, että on muitakin jäänyt yöksi kuin me. Se on tuonne Kontiolahelle vähän kaikilla pitkä matka. Se on tuolla, no en sano missä, Karjalassa se on. Mikä siellä? Ei mikään. Kontiomäessä ollaan ja lunta tulloo vaakatasossa. Pojat lähti, eli Mika ja Tero lähti Kajaanissa eri suuntaan. Ei mitään. Tullaankohan tuo tuolla rekalla tähän? Kumu pierre. Oh-oh. Meidät piiritettä. No, ei se mitään. Se on meidän perässä ajan. Siis kulettaako tuo kiviä? Kulettaa. Joo, päästiin kotiin. Tuossa eilettä haaveli, että olisiko sitä Kuutamo-keikkolla ollut lämmintä tallia, minne viiä sulaamaan pösöön. Niin näähän kerennyt kysyäkään, kun sieltä tuli viesti, että halutaanko auto sulaamaan lämpimään talliin. Niin siellä se on nyt kärryneen päivineen sulaamassa. Saapi varmaan olla se päivän kaksi siellä, niin saapi sulaaksi, ei tarvi öhyttää omaa tallilämmitintä tuolla ja kauhistella sitten sähkölaskuja. Onneksi on sponsoreita ja apukäsiä aina auttamassa, niin ei ihan olla pulassa tämä. Miksi mulla on auto käynnissä kotipihassa? Joo, se oli semmonen reissu. Todennäköisesti ensi lauantaina ollaan Oulussa kuvaamassa sprinttiä. Tullaan kyllä verta jostain. Korvasta tulee verta. Nyt on pakko lopettaa, Pasilla tulee korvasta verta. Vissi niin hyvää tarinaa kerro, että miehellä tulee korvasta verta. Tämä oli tässä. Kiitoksia kaikille mukana olleille.
No, jospa se tulisi joku pelastamaan. Jeesus kamelilla vai?